Morjesta taas kaikille pitkästä aikaa. Se on Volaplayer jälleen kerran kanavalla ja tässä teille kuuluu. Me itselle kuuluu ainakin tosi hyvä itsessä, että tässä on taas vaihteeksi torstaipäivä töistä töistä justiinsa tuli ja tosiaan vittu, mä sanoin, että tänä aamuna oli kyllä niinku kaikista. Mä en osaa pitää kameraa käsissä, se on aina sama ongelma. Niin tänä aamuna niin oli oikeesti niin tosi vaikea herätä sängystä ylös. En tiedä mikä siinä on. Helvetti, siis vaikka nukkuu, niin meikäläisen yöunet on keskimäärin 6-7 tuntia. Niin viime yönä siis 6,5 tuntia. No okei, siis se on aika suhteellisesti paljon siihen vähän, mitä meikäläinen nukkuu. Mutta siis mä olin aivan törkeen väsynyt. Mistä se johtuu? Onko mulla huono ruokavalio tai jotain muuta vastaavaa? En mä tiedä itsessään. Ja tää telekkari on ehkä hyvä paikka nojailla. Ja tolleesti, niin mä tein, onko teillä sama ongelma? Tekeekö kesä siitä sen nukkumisesta huonomman? Itse mä ainakin huomannut sen verran, että jos niin talvi on, niin tulee nukuttua paljon paremmin kuin on pimeämpää. Tekeekö siitä sen? Kertokaa mulle ihmeessä, jos on jotakin tietoa. Ja ai niin joo, kiitoksia vielä kaikille tilaajille, jotka on tilannut meikäläisen kanavan. Mä oon aika yllättynyt. Itse asiassa mulla nyt muuten myös löytää sosiaalisesta mediasta isommistakin paikoista. Elikkä Twitterin puolelta löytää kans nimellä Volaplayer. Sitten löytyy Instagramista Volaplayerillä. Ja Facebookissa kans on Volaplayer. Linkit näkyy tuossa videon alapuolella sitten, niin sieltä voi käydä kans tsiikailemassa sitten ja ihmeessä tilailemassa. Vai miten sille Twitterissä meni, mä en tiedä, vittu se on hankala paikka käyttää itse asiassa. Muutaman kuvaa on sinne jakanut ja tolleesti. Ja käynyt vähän katselemassa, minkälainen paikka se oli, ihan uusi tuttavuus meitsille. Siinä mielessä Twitterin käyttöä mä oon aina ollut vähän vastaan siinä mielessä, kun se on vähän niinku blokkaamista varten, mutta mitä mä teen tällä hetkellä. Että miten se lähtee siitä käyntiin, se näkee sitten. Komea ilma pihalla, aivan törkeen hieno ilma. Vähän kirkasta on. Aamulla tuli vettä, tai tuossa päivän mittaan on tullut vettä. Useampi mä litra tuli taivaalta, mutta niin. Ja siinä mielessä kans nyt Minecraft-videoita, itse mä oon innostunut sitä pelistä. Mä en oikeastaan ymmärrä etes miksi. Miksi mä oon innostunut niin paljon Minecraftin pelaamisesta? Ehkä se on vaan se, että voi tehdä jotain omaa. Joka päivä tekee sitä samaa, niin ehkä se tekee sen, että en mä tiedä. Joo. Niin, helvetti. Mä oon nyt mainostaa myös yhtä toista tubettajaa, tai oikeastaan kahtakin tubettajaa itse asiassa. Käykää ihmeessä katsomassa, niin olette meikäläisenkin tilannut, niin tukeeks gameri kanssa, meikäläisen kanssa pelaajat kanssa, niin käykää ihmeessä katsomassa, linkki kanssa tulee tuohon alapuolelle. Ja nyt tuossa Tuukka vääntää omasta näkökulmasta niitä hommia siinä, ja mä omasta näkökulmasta, että siinä mielessä se on mukava. Mukava katsella vähän molemmista, jos haluaa katsoa samaa peliä eri pelaajan näkökulmasta. Ja nyt huomasin tuossa myös Facebookissa oli armoa isille. Oli laittanut kommentti, että se on tulossa käymään Torniossa. Olisin lähtenyt se turistioppaaksi, mutta en tuo vastannut mitään, että en ihmettele yhtään. Tämä on tuossa mukava käydä varmaan Haaparannalta nuuskaa hakemassa ja silleen sieltä käsiin. Itse asiassa tämä ihmeempää mulla ei ollut. Kiitoksia vielä tosiaan kaikille tilaajille. Olette jaksanut tilailla mun kanava ja valo. Mennä takaisin. Ja toivottavasti myös tykkäät niitä videoista. Painakaa ihmeessä kommentoikaa mulle, mitä mä voisin myös tehdä. Mä siinä mielessä tiedä, että mitä kaikkea mä pystyn tekemään, se on aika rajoitettu erä, kun siis homma, mitä mä pystyn tekemään. Just sen takia, koska mä voin näyttää teille vähän tsiikalla, minkälaisella koneella meitsi pelailee. Se on nytten itse asiassa on renderoimassa, ottakahan pikku hetki. Acerin läppäri löytyy multa tämän näköinen, Windows 8 pohjainen 1,6 GHz tuplaydinprosessorilla Intel Pentiumin 987 muistaakseni näyttiksellä. Ramia tuossa nuhapumpussa on 4 gigaa. Ja tosta läppäristä nyt ei paljon irti saa, että siinä mielessä mä mietiskelin, että tuo saattaisi ehkä
FNAF 4 Dead 2 pyörittää, mutta siinä mielessä, että mitä sitten kuvauksen suhteen, että siitä en sitten tiedä, että jos sitä kuvailee. Ja tosissaan, nyt ollaan myös mietitty tuossa, että laitettaisiin myös ihan oikea kamera, että kuvanlaatu paranisi entisestään. Itse asiassa mä tykkään tästä kuvanlaadusta kyllä, että saattaisi ehkä parempikin olla. Kattokaa näitä pensseleitä. Komeet pensselit, vittu. Joo, mutta anyway. Joo, ja sitten tästä pitää sen verran sanoa, että metsillä on vähän sen takia nämä sivulliset ja tällainen vähän pitempi tukka näin kesäaikaa, kun aurinko polttaa korvat. No mitä? Tomas tässä liittää. Vaan vitu sama. Joo, itse asiassa myös. Ehdotelkaa tosiaan, minkälaista, mitä te haluatte, että meikä tuota tekee kanssa. Kertokaa ihmeessä ja muistakaa aina painaa sitä tykkää tilan nappia, jos tikkaatte ja jakaa myös ystäville. Se on niinku mukavaa, että tulee tilaajia ja totta kai mitä enemmän tilaajia meikäläisillä on, niin mä sitä mukaan mä yritin totta kai tekemään myös semmoisia videoita, mistä tekin tykkäätte ja mistä minä tykkään. Siis mä voin kertoa kategoriat, mistä mä en tykkää. Totta kai, jos nyt joku haluaa katsoa tämän videon, niin siinä tapauksessa niitä tulee sinne. Eli esimerkiksi simulaattoripelit on vähän semmoisia, että okei, ne on hauskoja. Ei siinä mitään. Mä oon muutama simulaattoripeliä pelannut ja mä oon oikeastaan digannut niistä. Mutta mun kärsivällisyys loppuu yllättävän nopeasti kesken niin simulaattoripeliä osalta, koska ne ei ei onnistu. Niin mulla rupeaa hermot menemään. Se on varmaan oikeasti hauska näköistä, jos mulla olisi joku facecami tuossa. Tää on vähän mulla olisi kamera, mutta niin, kuvaillaan tuohon mitä on. Sitä joskus kokeilla tietenkin. Ja toiset pelit, mitä mä paskon melkein housuun, niin kauhupelit. Ei jumalauta. Ensimmäinen kauhupeli oli varmaan kaikki arvoa Amnesia. Ja kaverin tykänä sitten pelaili sitä pimeässä huoneessa kaikki kaiuttimet 11 kaiutinta päällä. Ja se oli muistaakseni The Troll Face, kun se on kai. En mä ihan varma. Niin sitä pelasin siinä ja siis ihan järkyttävää. Niitä mä vihaan yli kaiken. Kauhuleffat on oikeastaan hyviä, nyt tykkään katsoa, mutta pelit itsessä, niin ne ei ole semmoista kategoriaa, mitä mä tykkään. Kaikista vähän tehty niin jo. Semmoinen kauhupeli, mitä ei ole pelattu paljon, niin mä voin ehkä kokeilla, jos tuo mun kone pyörittää itsessään. Ja niin. Ei mitään. Myös ehdotuksia voisi tosiaan nakata, että mitä pystyisi tekemään ja tollesti, niin voi vähän tsiikailla niitä asioita, mihin mun resurssit riittää vielä tässä vaiheessa. Vuokrat ja kuitenkin tuommoiset tulee vastaan ja sähkölaskut ja nettilaskut ja vittu kaikki menot, kaikki tulot mitä tulee, niin menee. Ei siinä. Mutta pitää katsoa sen kameraostoksen jälkeen, että tuleeko sitten seuraavaksi uusi kone tai jotain muuta vastaan, mutta mä pyrin tekemään vlogeja vähän enemmän, 2 viikossa tai ehkä 3. Se on pyrin, en lupaa mitään. Ja muistakaa totta kai, käydä katsoa se Tukex Gamerin kanava, ettei se nyt yksin jää. Sillä on 3 tilaajaa siellä. Että käykää ihmeessä nyt tykkäämässä siitä. Se on oikeasti tosi hyvä tyyppi. Ja ei mitään. Se osaa puhua vessanpytylle nori. No ei, vitsi. ei mitään, käykää ihmeessä tykkäilemässä siitäkin kanavasta. Ei mitään, kiitos että katsoitte ja ei mitään muuta kuin oikein mukavat torstai-päivän jatkot sinne teille. Jes, palellaan ensi kertaa. Morjes.